Holte hottiksi. Mä haluan vaan miellyttää heitä. Tiedetään. Mitä te kehtäisitte haukkuu Gundam Seedi? Jos olette koskaan nähnyt sen sarjan, niin hei. Haistakaa. No, sen takia me katsotaan anime. Puhukaa moista. Joo, itse asiassa tämmöinen silppuri vielä tätä esille. Tällainen erittäin hieno kuva uudesta sarjasta, jota moetaan. Katsokaa sinne söpö. Tuollainen moe katsoo pornoa ja punastuu. Oi kuinka söpöä. Silppuri siitä saatana. Tämä ero on jaosta sillä verran, että me puhumme, me lupaamme niin kuin sydämen kautta, me puhumme moista tällä kertaa. Se on lupaus. Miksi kyydistyvät ei pidä reistä? Joo. Jos minä nyt lainaisin tällaista metallista ystävääni, joka joskus totesi, että tuo nuori nainen on yksi niistä vähiten valistumattomista epäälyllisistä elämänmuodoista, joiden kohtaamista minulla on ollut syvällinen tulon puute olla kykenemättä välttämään. Ei mennä. Ja siis oikeesti eräs henkilö joskus perusteli minulle Rei-fanitustaan sillä, että Rei on niin lämmin ja ihana persoona. Minä en halua puhua tästä aiheesta. Olkoon. Se on... No joo. Jämärok, eli luetaan irti. Eli nämä seuraavat kuuluista me toki kuuluu. Eli seuraavat kommentit on otettu suoraan erilaisilta nettien foorumeilta. Ei me kuuntele tätä, vaan kauniiden poikiitakin. Joo. Ei tietenkään, ei. Minä uskon sen. Syvällisten lyrikoiden ja upean musiikkitaiteilijoiden takia. J-pop, J-rock on paljon On myös monia muita asioita, joista voi vetää sama, kuten LSD. Mutta kuten voidaan sanoa tähän, että vaikka J-rock on tuntuisi olevan hirveän originelli, niin Sikky sanoo siihen, että vanha. Seuraavat kuvat, niistä ei voi mitään sanoa, että kuvat kertoissa kaiken. Laatua. Kaunista. Siis nämä on Screencap-sarjoista. Että ei osata käyttää painttia. Että... Vuotkaa alavartalo. Oikeasti ei tule pidä taputtaa. Ja aivan muu. Ja aivan loppuna. Kädet. Jep. Seuraamaamme. Tästä oli paljon tappelua vähän paneelia tehdessä ja sitten varmaan tulee keskusteluakin jossain välissä. Eli koska paska japanilainen manga on parempaa kuin laadukas pseudomanga? Onko spoiler mitään? Eikö tämä ollut Petterin se suosikkiaihe? Seuraavaksi tulee vasta sen todellinen suosikki. Niin. Mutta mitä se pseudomangasta voisi sanoa? No okei, ehkä me otetaan se vakioteksti tähän, että
saa. Siis sehän ideahan on nyt se, että ihmiset saa niinku tehdä omaa pseudomangaa, mutta sitä ei saa lukea. Ja saako sellainen... Tämä on aika puote muuten, pongattu animelehden Pulina boksista. Todellakin pseudomangaa saa piirtää, mutta ei lukea, muistakaa. Oksimoron. Mutta...